Hei Anu, minä olen Paula Laakso Ruotsista ja olen reikihoitaja. Haluaisin osallistua enkelihoitajakoulutuksen stipendin arvontaan. Ensimmäisen kosketuksen sain enkeleihin, kun otin vastaan enkelihoitoa kaukohoitona ja tunsin enkelin siiven kosketuksen poskellani. Tämä sama tunne on usein mukana, kun välitän reikiä, joko paikalla tai kaukohoitona. Ja silloin tiedän, että enkelit ovat mukana ja auttamassa. Olen myös kiinnostunut enkelipalloista, nostan enkelikortteja ja joskus kirjoitan enkelilleni kirjeen, jos minulla on jotain kysyttävää ja sieltä tulee aina vastaus. Ja haluaisin tämän stipendin, koska haluan kehittää itseäni ja juuri tällä hetkellä olen työttömänä ja minulla ei tähän kurssiin muuten olisi varaa. Kiitos Anu, hei!